you come with me? Do you come with me? Hei! Mä olin tossa viime torstaina mukana semmosessa tapahtumassa Stockmannilla, jossa mua haastateltiin ja esiteltiin uutta Stockmannin nuorten osastoa. Ja sitten mulla oli myös meet and greet ja halusin siitä vähän vielä puhua teille. Eli kuten mä jo mainitsin, Stockmannille on lanseerattu uusi nuorten osasto ja siellä on varmasti monelle tuttuja ja tosi kivoja brändejä. Ja itekin yllätyin siitä, että kuinka monia kivoja vaatteita sieltä lähti itselleen mukaan. Ja siellä on esimerkiksi Adidasta ja Tommy Hilfigeriä ja Ganttia, mitä mulla on tällä hetkellä päällä. Ja varmasti muitakin semmosia brändejä, jotka on teille tuttuja. Sekä uusia. Esimerkiksi mä ihastuin yhteen brändiin, mikä sieltä löytyi semmonen niin kuin Bell-niminen. Siltä löytyi tosi kivoja vaatteita ja muutama, niistä on tuolla mun rekissäkin. Eli esimerkiksi jos sä oot menossa vaikka back to school shoppailemaan, niin sieltä osastolta niin löytyy ehdottomasti just niitä, mitä sä etit. Mutta jos nyt puhuttais siitä tapahtumasta, mikä oli siellä 3.8. siellä Stockmannin 6. kerroksessa Helsingissä. Eli ensin mulla oli siis haastattelu, joka kesti noin 15 minuuttia 20 minuuttia. Ja multa siinä kysyttiin sitten kaikkea koulupukeutumiseen liittyvää. Ja sitten mä vastailin niihin ihan normaalin tapaan. Ja sitten mä myös annoin vinkkejä, miten pukeutua koulun alkuun. Ja sitten mulla oli myös sellainen juttu, että mä sain valita niinku 5 vaatetta siihen rekkiin, jotka oli mun lempparit sieltä osastolta. Niin sitten mä kerroin niistä ja miksi mä valittiin ne ja mistä mä pidän niistä. Ja sitten tämän jälkeen mulla alkoi ensimmäinen meet and greet. Eli siis mulla oli yhteensä 2 meet and greetia ja kumpaankin tuli tosi ihanasti porukkaa. Oli tosi kiva jutella teille kaikille ja sain kaikkea ihania juttuja teiltä. Mä arvostan niitä tosi paljon ja jossain vaiheessa voisin avata niitä jopa videolla, joten stay tuned for that. Mutta sitten me siinä jutskailtiin ja vastailin teidän kysymyksiin ja otettiin yhteiskuvia ja jaoin nimmareita ja se oli kaiken kaikkiaan tosi kivaa. Sitten siellä oli toki vähän muutakin ohjelmaa sillä osastolla. Eli siellä oli glitternistit tekee semmosia kivoja glittermeikkejä poskille. Otin itekin semmoset ja tosi kiva oli lopputulos. Ja sitten siellä oli Nyksin piste, missä kans tehtiin tosi kivoja meikkejä. Ja sitten siellä oli jopa semmonen nalleke kiertelemässä ympäri osastoa, jota sai mennä moikkaamaan. Mutta ei kai tässä muuta. Kiitos kaikille, jotka tuli meet and greetiin. Kiitos Stockmann, kun pääsin mukaan tapahtumaan. Oli tosi kivaa olla mukana tässä. Ja ihmeessä käy sinäkin tsekkaa se Stockmannin uusi osasto, koska se oli oikeesti mullekin tosi positiivinen yllätys, että kuinka ihania vaatteita sieltä löytykää. Mutta kiitos kun katsoit videon tämmösen vähän niinku puhemaidei-tyyppisellä tyylillä. Mut me nähdään ensi videossa. Sois, morjens! Heippa!